Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään ollaan Lahden golfissa ja lähdetään katsoa, että miten päästään alle 70. Meillähän on ollut se hyvä sarja, eli Break 100, 90, 80, laitetaan tähän näkyviin, missä meikäläinen on neuvonut, miten pääsee niinku omilla tyyleillä niitten ali. Ei ole mitään ammattilaista juttua, mutta mitä omia tipsejä on ollut, mitä omia aha-elämyksiä on tullut. Nyt lähdetään katsoa, miten päästään alle 70, ja koska omat kannukset ei riitä tähän. Eli tänään on meillä erikoisvieras, kertoo meille, miten me kaikki päästään alle 70. Tää tulee olemaan varmasti helppoa. Vieraana itse, Mikko Ilonen. Moro! Moro! Kiva, kun pääsit kanavalle. Aivan mahtavaa. Kiva oli tulla. Kiitos kutsusta. Hienoa. Tarviiko esitellä? Ei varmaan esittely, joka kaipaa kyllä. Eli tää video tulee se meidän pelivideon jälkeen. Siinä tulee Mikon isompi haastattelu ja esittely. Mut nyt katsotaan, Mikko, tipsit meille ja meidän katsojille, miten päästään alle 70. Sä oot joskus päässyt sen. No on, joo, kyllä. On aika monestikin. Joskus on varmaan kierros keskiarvokin ollut siellä. Ehkä just alle 70 parhaina hetkinä. Ja silloin kun ollaan pelattu tarpeeksi helppoa kenttiä, niin silloinhan tulosta tulee. Pitää alkaa vähän juoni, että miten se olisi mahdollista. Joo, kyllä. Meillä on ollut siis sarja Break 100, 90, 80, me ollaan tehty aina 5 tipsiä. Joo. Ja ne on yleensä keskittynyt tällaiseen lähipeliin, puttaamiseen ja sitten tällaiseen kenttäajatteluun, että pysytään väylällä. Ja väyläosumien kautta, greeniosumien kautta, paareja. No joo, ja sitten sitä kautta lähdetty rakentamaan. No, no se menee sitä samaa sarjaa kyllä. Niin kuin, että ei se siitä niin kuin kummalliseksi mene. Kyllä se pitää niin kuin aika pitää simppelinä se peli. Pitää lyödä ehkä vähän tarkemmin, mitä sitten jos on niin kuin 90-80 puhutaan, mutta sitten jos mennään 70 alle, niin sitten pitää olla vaan laadukkaampia vetoja. Pelatkaa paremmin. Meillä on Juusonkaan ennätykset. Paljon sulla on, Juuso? 80. 80. Mulla on 75 takkulas. Se, että sit saisi sen 6 lyöntiä pois, että alle 70, niin mitä, se on, mitä se on aika, voi? Se on aika paljon vielä. Niin kuin voi olla niin kuin yksittäiselle päivälle niin kuin todellakin mahdollista. Että kyllähän se pöljäpäivä tulee ihan varmasti. Kun jatkaa koputtamista, niin kyllä se ovi aukeaa ihan varmasti. 6 lyöntiä on tosi paljon yhdellä rundilla. Että jos ajatellaan niin kuin täysmittaista kilpailua, jos joku jää 10 lyöntiin 72 reijan aikana, niin sanotaan, että se on tosi paljon. Mutta sulla on 6 lyöntiä yhden rundin aikana. Yhden niin rundin. Ja se pitäisi seivata itseltä, että kukaan ei pysty siihen sieesaan, että tulla, pysty tulla vastaan, että sä saisit siinä. Mutta kyllä sun pitää opetella vaan pelaa. Okei. Me ei nyt lähdetä mitään tekniikkakoulua tässä tekemään, mutta sulla antaa jotain ihan konkreettisia tipsejä, miten pystyisi pääsemään alle 7. Ensimmäinen juttu, mikä mulla tulee mieleen, mitä ei ehkä vielä tarvi siinä vaiheessa, jos sä breikkaat 90-80, niin sun pitäisi tutustua sun vetseihin paremmin. Ehkä katsoa, mitä siellä on ja minkälaisia lyöntejä sä lähdet niinku pelaamaan niillä, käyttää niitä järkevästi. Ehkä kauheinta, mitä voi nähdä, että harrastaja lyö esimerkiksi lopivetsillä täysiä lyöntejä sellaisista paikoista, mistä ei niinku todellakaan niinku ole järkeviä. Opettelee lyömään sanotaan 2-3 lempimittaa. Silleen, että ne tulee aika automaattisesti. Sä tiedät, että ei tule sellaisia 10 metriä yllätyksiä, että se yhtäkkiä se pallo meneekin 10 metriä pitemmälle kuin kun sun oma niin kuin tuntemus oli. Joo. Ja silloin sä oot aika lailla niin kuin vaikeuksissa. Hyvin harvoin sä oot lyhyenä vaikeuksissa, mutta jos sä lyöt yli, niin sä oot niin kuin, silloin sä oot pulassa ja silloin sun mahdollisuus siihen, että sä breikkaat 70 luultavasti mennä. Kannattaako pelata silleen, että on niin kuin mahdollisimman lähellä greeniä, vai kannattaako pelata silleen, että leijappaisin par vitoset, jos tarvii leijapata, niin lempimatkalle? Mieluummin lempimatkalle, sellaisen, missä sä oot hyvä. Jos sä oot hyvä 30, 40, 50 metristä, niin lyö sinne. Mutta älä jätä 90 metriä, jos et sä niin kuin osu greeniin sieltä. Et se pitää mennä ehdottomasti niin kuin omien vahvuuksien mukana. Meillä kaikilla on heikkouksia, ei niin kuin ehkä puututa niihin, ei lähdetä niin kuin parantamaan niitä, vaan vahvistetaan niitä vahvuuksia. Eli jos sä oot hyvä siitä 45 metristä tiukkaa lipun paikkaa, niin pelaa siitä sitten, yritä sinne. Ja jos sulla on niin kuin 241 metriä greenille matkaa par vitosella, niin sä mietit, että ehkä mun pitäisi nyt jättää sit vähän kauemmaksi ja lyödä siitä. Mutta jos sä oot hyvä oikeasti sit greenin läheltä niin kun, ja paikasta riippumatta, niin se tuntuu, että chippaamalla ja pitsaamalla saat lähemmäksi kuin se, että sä jätät täyden sändin jostain. Joo. Niin pelaa sinne greenin lähelle. Joo. Ja pelaa sieltä, skooraa sieltä. Et jos sulla on niin kun sellainen
tappajavaisto, että se pirkku tulee sieltä niinku helpommin sieltä, niin sitten kannattaa pelata sinne. Eikä silleen, että jos joku on sanonut sulle jollain toisella opetusvideolla, että sun kuuluu pelata johonkin niinku ihme scoring-matkaa. Ei, ne on muitten scoring-matkoja. Jos sun scoring-matka on siellä jossain niin kuin muualla, niin pelaa sinne. Joo. Mä oon itse kuullut just näistä opetusvideoista ja muiltakin, että mitä lähemmäksi, niin sitä parempi aina. Eli just näitä leijappeita tai parnelosia tai että niin kuin, mitä lähemmäksi, niin sitä sä saat sitä scorea. No se, joo, kyllä käytännössä. Et tietenkin se niin kuin, pitäähän siinä olla niin kuin järki kädessä, että mihin sä lähdet sitä palloa tunkemaan, mutta se on... Kyllä se käytännössä on näin. Että jos, varsinkin jos pelataan kilpailuja, missä on niin kuin hyviä pelaajia, iso läjä, niin se, että jos sä haluat pärjätä siinä kilpailussa, niin kyllä sun pitää niin kuin painaa meneen vaan. Ja se, että joku katsoo, että onpa riskikästä peliä, niin ei se ole riskiä, kun siinä yritetään voittaa ne muut. Eli aggressiivisuuden kautta niin kuin, ja oma peli sitten siihen vielä. Todellakin. Joo, kyllä. Sitten kun se jalka on lankulla, niin sitten sitä tulosta tulee. Sitten kun se ei ole, niin so not. Sitten vaan eteenpäin ja seuraava viikko. Ja sitten taas yritetään uudestaan. Eli vetket kuntoon? Ilman muuta. Se on niinku, se olennainen osa. Okei, sitten on vetket kunnossa. Mitäs lisää? Ei varmaan ihan tolpeista ole seiska. No ei varmaan ihan pelkästään, mutta kyllä mä sanoin, että jos joku mättää vetsejä koko ajan ihan siihen juureen, niin kyllähän sillä alkaa väkisinkin tulosta tulee. Mutta sitten sinä päivänä, kun se... Tai jos tullaan vähän pidemmältä kuin vetseillä, niin sitten väkisinkin tulee sellaisia OK-lyöntejä, mitkä ei olekaan lähellä reikää. Niin sitten se on vähän pidemmän matkan puttaaminen, puhutaan läkiputtaamisesta, niin se pitää saada niinku kohalleen. Et se on niinku helpon tuntusta, että sulla on 10, 15 metrin, 18 metrin putteja sellaisia, niinku, että sä pystyt, niinku, sä tunnet jo etukäteen, että mikä se vauhti on. Ja pelataan ehkä ihan aavistukseen enemmän breikkiä, mitä niissä todellisuudessa on, koska se sellainen, miten sitä sanoo, sellainen niin kuin täydellinen vauhti siihen, että sä yrität sitä lähelle. Sä et yritä sitä välttämättä reikää, mutta sitten kun sä löydät sen täydellisen vauhin niihin pitkiin putteihin, niin jo voit, kun sä lyöt 100 sellaista pitkää puttia niin kuin pidemmällä aikavälillä, niin jotkut alkaa livahtelee sisään ihan sen takia, koska siellä on niin kuin sellainen vauhti, mikä tekee sitä reikää itse asiassa isommaksi. Elikkä sä tuut aina yläpuolelta ja sitten kun alat löytää se oikean vauhdin, niin sitten tulee niitä vahinkoja, että menee sisään ja sitten se tekee sen tuloksen teon aika paljon helpommin. Eli tarkoitit sisään siis, että kun lyödään sitä läkputtia, niin mennään aina niin kuin siellä, ollaan sen breikin päällä, ettei jätetä niin kuin sen alle ikinä. Ollaan nimenomaan siellä yläpuolella. Joo. Eli otetaan vähän enemmän niin kuin sitä breikkiä, ollaan siellä yläpuolella ja sitten kun pallo livahtaa sisään, niin se tavallaan menee sieltä yläpuolella. Joo. Ja pyrkimys on siihen, että se pallo niin kuin kuolee sen reikään. Ei mennä kaukaa silleen, että se on eri asia sitten, kun sä oot niin kuin puolestoista metrissä, niin silloin joku tykkää naulata putteen sellaiselle, että se menee niin kuin tälleen sisään. Niin nyt on puhe siitä, että se menee just tipahtaa sinne sisään. Ja ollaan aina yläpuolella, koska silloin kun se on yläpuolella, niin silloin se sopiva vauhti, niin käyt siirtää sen vaan stressittömästi sen pallon sisään ja siirryt seuraavalle. Meet par vitoselle, chippaat lähelle, teet pirkun, niin sitten sitä tulosta alkaa tulla. Meillä oli just tässä breikkisarjassa meillä oli yhtenä aiheena oli niin kuin tällä, että tehtiin kolmen jalan niin kuin rinkula. Eli tehtiin reikää isommaksi ja sitten läkiputettiin siihen rinkulaa kauempaa. Mutta se ei ehkä ollut sitä, se oli ehkä sitä stressivapaata kaksiputtista, että saadaan se siihen rinkulaan. Sitten kun me oltiin harjoiteltu sitä rinkulasta, sitten kolmesta jalasta puttaamista, että saadaan se 100% sisään, niin sitten saatiin aina kaksi puttia. Mutta toi on ehkä enemmän vielä sitä, että haetaan sitä niin kuin se breikin ylitte ja sitten haetaan sitä kupitusta sitten, että niitä tulee joskus. Joskus tulee. Niin kun on tarpeeksi monta yritystä, niin kyllä prosentit alkaa olla sun puolella, että joku sitten alkaa uppoamaan, kun se vauhti on kohdallaan. Mutta ne on niin kuin, on sitten 90 tai 80 tai 70, niin se on hirveän, ne on samanlaisia asioita, mikä sen, niin kuin sen tuloksen tekee. Mutta se, että sit kun mitä alemmas mennään, niin sen laadukkaampaa se pitää olla. Jos sä haluat, että pelaat 90 ja alle,
Niin eihän sun tarvi saa laittaa metristä niinku putteja sisään kaikkia. Ei se on niinku, ei sun tarvi. Sä voit tehdä pokeja. Ja sitten sulla on tusina pari putteja, mitkä on siinä metrin sisällä. Siitä laitat. Niin sä voit vielä puolet lyödä niistä ohi ja siltikin pelata alle 90. Mutta sitten kun menee alle 70, niin sitten pitää olla se muu peli todella laadukasta, että sä voit niinku niitä tökkiä silloin tällöin ohi. Kyllä. Mieluiten niinku sun kohdalla, niin sä laitat ne kaikki sisään. Totta kai. Niin sitten se ei laita sitä painetta siihen muuhun peliin. Sitten on vähän liikkumavaraa sit siinä kyllä. Toisessa pelin osa-alueessa. Hyvä draivaaminen, kyllähän se niinku auttaa ihan hemmetisti. Joku voi päästä lajiin kiinni hyvinkin nopeasti. Että tulee ihan parissa vuodessa siihen, että tiedätkö, kolkuttelee tuolla 7-femmoja. Sitten jollain voi kestää niinku 23 vuotta siihen, niin pääsee alle 80. Tai jos joku ei ikinä pääsekään. Mutta se, että kannattaa opetella lyömään pitkälle heti alusta, niin sitten sulla on mahdollisuus sitä niinku vielä niinku jotenkin jalostaa ja tehdä niistä pitkistä lyönnistä vielä laadukkaampia. Se raivaaminen on aika kivaa sitten, kun se on niin kuin jollain lailla hallussa. Että ei ole niin kuin herra hallussa koko ajan. Lyödään vaan kovaa ja toivotaan parasta. Mutta silloin, kun se on jollain lailla se liike on niin kuin hallussa, niin sitten pystyy antaa vähän enemmän ekstraa. Ja sitten sellaisia reillä, mitkä tuntuu niin kuin omaa silmää hyvältä, niin sitten se skooraaminen on aika paljon helpompaa, kun sä näetkin etukäteen, että tämä drive on aika helppo mulle. Ja annat vaan purku auki ja pirkkuja tulee helpommin silloin kun se tuntuu, että se on niin jotenkin hallussa. Joo. Muutama kysymys tuohon, eli niin kuin pitkälle lyömistä, niin onko sun ajatus se, että niin kuin normaali klubipelaajan kannattaa harjoitella sitä voimaa siihen vai sitten niin kuin just hakea sitä tekniikan kautta enemmän? Joo, ymmärtää omaa tekniikkaa. Se ei siihen tarvi vielä niin kuin harrastajatasolla niin kuin sellaista, että sun pitää nyt alkaa niin kuin voimaa kehittää ja nopeutta, mutta siis niin kuin perusasioita, niin kuin pystyt sitä vauhtia saamaan sillä, että sä ymmärrät niin kuin swingistä, että mitä tapahtuu, kun mä niin kuin päästänkin täältä irti, että mitä tipahtaakin tonne noin, että sä ymmärrät, että mailaa tulee itsestään vauhtia ilman, että sitä niin kuin käydään kiihdyttämässä, tekemässä voimalla mitään, niin siihen tulee niin kuin jonkunnäköinen liike. Sitten sä pystyt, kun sä ymmärrät liikesuunnat, niin sitten sä pystyt alkaa laittaa siihen vähän vauhtia. Ja sen kun muistaa, että kaikki, kun me se tökötetään kuitenkin paikallaan, niin kannattaa se kaikki voima ottaa maasta. Ja se, että se pitää itse ymmärtää sitten, että mistä. Kun me tullaan ylhäältä, niin me painutaan alas. Meillä on toi ainoa tuki, mikä meillä on, mistä tulee voima. Niin sitten sillä pitäisi saada sitä vauhtia tulemaan sinne mailan päähän. Pakko kysyä, että miten se, kun sanoit tuosta voimasta, just siitä, että otetaan jaloilla voimaa, ja sitten kun vaikka tourilla katsoo swingeä, niin kaikilla on ihan eri pituisia backswingeja, erilaisia niin kuin rytmejä, tempoja, ihan kaikki. Oma all-time favorite on toi John Rami. Ja ihan niin kuin heittämällä mun mielestä siistein swingi, mitä on, niin siis oksu siihen, että jotain analyysiä, kun Rambohan vetää varmaan aika kovaa niin kuin kropalla siihen sitä voimaa. Eli just niin kuin mitä sanoit, niin kuin, että jaloista varmasti lähtee hänelläkin. Mutta silloin aikamoiset tukit on siinä niin, alla. Kyllä, kyllä. Sillä, niin kuin, että se, kun se menee maata vasten, niin kyllä se näkee, että se on siellä maata vasten. Kyllä. Että jos se jättäisi vähän höttöä tuohon noin niin sen tukialustaan, niin sitten pelaamiset ja sit lyömiset ei tulisi mitään. Et se on aika niin kuin napakasti sitä maata vasten. Ja se mahdollistaa sen, että silloin niin kuin mullakin on aina ollut lyhkäinen backswing. Se ei ole, niin kuin mulla ei ollut niin napakka veto kuin John Ramilla, mutta se on niin kuin jollain lailla sukulaissielu siinä. Että eihän se ole ikinä ajatellut, että se on lyhyt. En mä ole ikinä ajatellut, että mulla on lyhyt backswing. Mutta se, että se on niin kuin se tuki on niin kuin maata vasten, niin se on niin kuin aika olennainen asia. Miten sulla tai Ramilla, niin tulisiko sulla teillä poveria enemmän, jos te vetäisitte sitä enemmän sitä backswingia pidemmälle? Ei. Mä ymmärrän sen, että mä jossain vaiheessa niin kuin vaan yritin ymmärtää, että mistä tulisi, niin kuin, miten se menisi niin kuin tavallaan pidemmälle backswingi näennäisesti, eli maila menisi, että ei olisiko tolleen pystyssä, vaan se menisi enemmän niin kuin tonne. Niin mun pitäisi niin kuin kiertää vartta periaatteessa, että mä saisin sen niin kuin tonne. Nyt kun mä en kierrä vartta, niin se jää niin kuin tököttämään enemmän pystyy.
tosta kun mä kierrän tonne noin, niin sitten se menee enemmän. Joo. Ei sillä ole niin mitään käytännön merkitystä. Että se tietenkin voi olla, että mahdollistaa erilaisia lyöntejä, mutta kun kaikki on vähän erilaisia, kaikki on oma style, niin kyllähän sitä pitää niin kuin myös kunnioittaa sitä omaa tyyliä, mistä on tullut. Kyllä, kyllä. Mä sanon tähän, vaikka tämä video nyt ehkä iloisesta, mutta mulla oli itsellä silloin alussa tosi pitkä backsting. Mulla aina näkyi se lapa niin kuin täällä vielä. Just silloin Rambolta sitä seurasin paljon, niin just ihan noin sitä lyhyttä swingia. Ja sitten kun sen saa just niin kuin lyhyellä vietyä, niin siinä oikeastaan sä pakotat itsesi käyttää sun jalkoja ja kaikkea muuta kroppaa, kun sitä, että sä tuut käsille. Niin joo. Mä ymmärrän sen, mutta se, että jollekin se tulee automaattisesti. Mä en usko, että Rami on ikinä tarvinnut niinku sitä ajatella millään lailla. Se on vaan niinku asettunut siihen. Joo, ja kyllä. Eli se on sunkin mielestä. Se vetää lonkalta vähän sen ja se on sille siisti. Eli se on niinku sunkin mielestä Souri hieno swingi? Vai kuka? niin kuin mä sanoin. Onko sulla joku lemppari sen? No en mä tiedä. Siis mä tykkään sellaisista erilaisista, niin kuin joku Scotty Schefflerin, niin on sen makeen näköinen vempautus siinä. Pikku dance movie siihen. Oli tota noin Pyrkkiä ja sitten tällaisia kauniita swingaa ja Örnielsiä ja Couplesia ja VJ Singit. Ja, Tigerinkin jotkut ajanjaksot on ollut niin kuin aika siistejä. Ja sitten siellä on ollut ei niin siistejä sellaista, milloin on ollut jotain vammoja ja muuta, mutta tässä jakso, milloin se ei ole niin kuin näyttänyt kovin niin kuin helpolta. Mutta sitten no John Daly on niin kuin, siis ei välttämättä niin kuin se täyssvingi, niin joo mä ymmärrän sen, mutta sen niin kuin swingaaminen jollain vetseille ja lyhkäisiin raudoille, niin ihan niin kuin maagista. Ja joo. Se on niin paljon. Nyt on 3 hyvää tipsiä. Tosi hyvä. Niin, en mä tiedä, onko se hyviä tipsejä, mutta on tipsejä. Tää saa niinku ihan erilailla ajattelemaan tätä hommaa. Joo. Sellainen osa-alue, mitä kaikki aina ajattelee sitä, että puttaaminen niin kun on se kaiken A ja O, että sun pitää putata jotenkin hyvin, että pystyt tekemään skoreen. Mutta todellisuudessa sitten, kun pelit vähän paranee ja se taso vähän paranee, niin mun mielestä yksi tärkeimmistä, ellei jopa tärkein osa-alue on se, kun mennään vähän pidempiin rautoihin, mennään 150 yli, mennään sanotaan 210 metriä. Siinä 60 metrin välissä, 150 ja sanotaan, että se on 20 vaikka, niin siinä on se scoring-alue. Siinä me erotutaan, että jos me lähdetään pelaamaan, niin noin pitkällä aikavälillä mä voitan aika monta lyöntiä sillä, että mun rauta nelonen on parempi kuin sun rauta nelonen. Elikkä se, jos on jotain niin kuin heikkouksia, mihin pitää niin kuin sitten kiinnittää huomiota, se ei välttämättä ole heikkoa, se voi olla jonkun vahvuus, mutta vahvista sitä. Se on, niin kuin, se on sellainen scoring-alue, mikä niin kuin erottaa niin kuin tosi paljon, koska lähes kaikki par kolmoset asettuu sille välille. Kaikki niin kuin kunnon par neloset asettuu sille, kakkoslyönnit asettuu sille välille, niin kuin sellaiset vähän pidemmät. Joo, kyllä, kyllä. Paljon tulee pitkiä rautoja hyvän avauksen jälkeen par vitosille. Et jos sä lyöt tosi hyvän drivin, niin sit sulla on 208 metriä niin kuin hyvässä kelissä on jäänyt, niin sit siinä onkin niin kuin sellainen haastava lyönti. Mutta se, että sä lyöt sen hyvällä prosentilla greenille ja teet 2 putilla birdin sen sijaan, että sä missaat sen niin kuin joka toinen kerta ja teet niin kuin ihan bogin silloin tällöin siitä, niin niistä tulee eroja. Siinä on se. Kyllä. Vähän pidemmät raudat on tosi tärkeä. Ainakin mitä Tourilla katsoo varmasti sunkin pelissä on se, että niillä parvitosilla pitää tehdä se pörr. Että se on niinku sellainen helppo pörr, eli kakkonen päälle just. Niin siinä se varmaan vielä niinku korostuu, että sä saat sen, jos sä oot siinä hyökkäysetäisyydellä, niin sä saat sen sitten sinne. Ihan sama meillä klubipelaajilla, että jos meillä on toki lyhyempiä parvitosia, mutta on meilläkin niinku 200 vähän alle voi olla lähestyminen. Niin sen saa sinne päälle sitten ja siitä 2 puttia. Niin. Siinä tulee niitä eroja. Joo. Et sitten kun tulee isompia pelimääriä ja sitten niinku haataa sitä vaikka nyt 70 breikkausta, niin sinä päivänä kun se tulee se 70 breikkaus, niin mä väitän, että ne pidemmät lyönnit, pidemmät raudat on ollut hyvässä tikissä. Koska se on tehnyt siitä niinku pidemmille par nelosille helpompaa. Par kolmosilla on tullut paareja. Par kolmosilla muuten paari on hyvä tulos. Siinä ei tarvii niinku ajatella, että siinä pitäisi niinku tehdä birdejä.
sitten on tullut helppoa ja pirkkuja parvitasille. Et se on niinku, mä väitän, että siinä alkaa olla niinku, siinä päivänä, kun se 70 on rikottu, niin se ero on ollut siellä. Eli voisi ajatella tälle ajatuksen tasolla, eli tekee kaikille skoraa paari ja sitten parvitasilla pörrät, niin sehän on hänessä sitten. No se on hänessä, joo, mutta kyllä pokin sallii sinne tänne. Ei se, kun hauskaltaa pöydejä tehdä, että se on niinku tuttuu hommaa. Niin, et jos niinku haaveilee siitä 70 alituksesta, niin kyllä pöydin tekeminen on, niin kuin pitää olla sellaista niin kuin ihan tuttua hommaa, ihan peruskauraa, että niitä tulee kotikentällä mielellään 5 per päivä. Mulla tulee monta rundia, että mä saan sen 5. Eli just tosta birdin tekemisestä, niin voiko sitä, tää on vähän tyhmä kysymys, voiko sitä reenata jotenkin vai tuleeko niitä vaan vai? Mä ajattelin pelkkiä eagleita, niin sitten se niin kuin pettymyksen jälkeen tuli birdie. Okei. Eli parnelosella ykkönen päälle. Niin, nimenomaan. Ajattelee vaan tarpeeksi isosti, että et uskaltaa ajatella itseään vähän parempana, mitä todellisuudessa on. Joo. Jos sä sanot, että sun paras rundi on 75, niin sun pitää ehkä vähän huijata ittees, että joka päivä mulla on mahdollisuus breikata niin kuin 68 lyöntiä. Et se tavoite ei olekaan se 70, vaan se on 68. Joo. Sitten kun sä pelaat 69, niin se on vähän sellainen... Et se on ihan normaalia. Itse olen näillä meidän pelivideoilla aika sellainen ehkä, mitä meidän katsojat näkee, niin mä ehkä sellainen, että mä en ole niin aggressiivinen, että mä niin kuin just tässä Takkulankin etusella, niin mä pelaan paljon pelaajien kanssa, jotka osaa niin pelatakin täällä, niin he on paljon aggressiivisempia kakkosta drivilla ja ykköstä drivilla ja niin kuin tätä, ja itse niin kuin layuppi hommi ennenkin. Niin onko se sun mielestä sellainen asia, mitä kannattaa myös reenata, että mullekin just se, että niin kuin aggressiivisesti vaan, että mitä siinä voi käydä, että se nyt niin kuin, että eihän se missi nyt sinänsä, että sit tulee yksi penu ja se on siinä, mutta että pitäisikö siinä olla enemmän niin kuin aggressiivisessa hommassa, että ei niin kuin hae sitä layuppia, että saisi sen väyläosuman, kriiniosuman ja sitten kaksiputtinen paari, vai et hakisi sitä varmintasolle? No kyllä mä tiedän, niin kun ykkösreikä, niin kyllä siinä pitää niin kuin lyödä. Drivea? Niin. Tai spoonia, tai mikä se nyt onkaan sit kenellekin se, mutta ei se ole layup-reikä missään nimessä. Mä oon kaikki nämä vuodet pelannut päälle. Voi. Siinä se varmaan on. Joo, mutta mikä on se pahin, niin kuin, mitä siinä pystyy tapahtumaan? Hukkuu pallo. Me ei rummustaa uuden pallo. No se on ehkä niin kuin meidän Takkulassa, niin ehkä se, että vetää sen sinne mettää. No siinä on annut missään oikealle mettää, että se hävisi. Niin, voihan se hävitä mihin vaan. No toki. Niin siitä, mutta onko se niin kuin pallo hävittäminen? Ei. Vai onko se että kunhan nyt tuli se paari tai niin kuin, ettei vaan niin kuin tuu enempää kuin paari, niin sitten se paari on helppo tehdä siitä. Joo, ehkä niin, se on se, että lähtee se rundi starttaa hyvin, ettei siihen paina mitään tuplaa tai triplaa tai näin. Koska se on tosi helppo väylä. Niin. Ja sehän on helppo rauta se pilattaa ja sitten, mutta se, että kun se on rauta 7 avaus maksimissaan, tai sitten mikä tuntuu tosi pieneltä, tai siis niin kuin eihän pitäisikö meinkin, mä en ole ikinä lyönyt siinä rautaseiskaan, pitäisikö mun kokeilla? Varmaan päälle. eli aggressiivisemmin vaan. Joo, ilman muuta. Joo, kyllä pitää antaa itsellesi mahdollisuus. Sitten kun, kun ne asiat menee helpommin joku päivä, että ne on hyvin ne vähän niin kuin sulle aggressiivisemmat lyönnit, niin silloin se tulosta saattaa tulla vähän helpommin. Nyt sä joudut onnistumaan siinä, että sä lyöt sen väylälle. Sitten sun pitää lyödä sen vetsi lähelle, että sä saat sen birdin. Kyllä. Kun sä pystyt vielä niin kuin, lyöt hyvän drivin, lyöt niin kuin huonon ekan putin, niin silti sä saatat niin kuin te birdin. Se on varmasti se, että ei halua lähteä ainakaan siihen rundiin niin kuin huonolla. Sama on takasella meillä se parvitonen 14 väylä. Niin sekin on, niin kuin, että aina kaikki draivaa sen, että pääsee kakkosta päälle. Itselläni aina, niin kuin melkein lähes aina, niin joku udi kolmonen tai joku. Ne. Ja leijappi sitten alas. Ja, niin sekin, mutta se on taas sitten taas... Sä oot ottanut sen hauskuuden nyt pois. Niin joo. Eli nyt pitäisi niinku päästä eroon tästä ja lähteä niinku aggressiivisemmin. Eikä olla niinku, siis eihän niitä tuplia ja tällaisia kannata niinku pelätä. Mitä siis, monta rundia sä oot pelannut tänä vuonna? 40-50. Niin. Et kyllä niistä puolet voi olla niitä rundeja, että sä teet niitä niinku
tuplaa ja triplaa tuossa. Mutta sitten siellä on mahdollisuus, on olemassa, sit kun se päivä tuleekin, että se jalka onkin aika kivasti lankulla, ne onnistuu siellä. Mm. Sitten siinä on ihan pieni mahdollisuus, että se kuusi lyönti on lähtenytkin siitä kyllä omasta ennätyksestä pois. Kyllä. Onhan se kivempaa, hä? No on se kyllä. Hä? Tänään mä pommitin. Niin. Eli mitäs meillä oli? Meillä on nyt se vetket, putti, drive, aggressiivisuus. Mm. Eli näillä tipseillä sitten eteenpäin. Nyt meillä on sarja kokonaan saatu päätökseen. Break 60 tuskin ikinä tulee. Mutta Mikolta oli hyviä tipsejä. Mä otan ainakin itse nämä kaikki kokeiluun. Kiitos Mikolle, kun tuli meidän videolle neuvomaan meitä, teitä. Tää oli hyvä setti. Ja kiva, kun jaksit katsoa videon loppuun. Musta hei tilata kanava. Tehdään jatkossakin yhtä hyvää settiä. Ja näillä jatketaan. Moi!